Horista. Nyt olisi tämmönen projekti. Laitetaan mönkiä Defan lohkolämmitin. Tää on sellainen noihin CF-motoihin saa merkkikohtaisen, mallikohtaisen lämmittimen, niin ei tarvii viritellä mistään auto lohkolämmittimistä sitä. Ja toi on tämmönen säteilymallinen lämmitin. Tulee tuonne lohkoon, niin. Pitäis olla helppo laittaa. Vai onko? En tiedä kyllä. Eiku joo, on se. Tuonne kolosee. Ja sitten tässä on tällainen kiinnikerauta. Se tulee sitten tuohon, tuossa on vesipumpun ruuvi alle, niin toi pitää sen sitten siellä paikallaan. Ja sinne väliin laitetaan tämmönen sinkkitahna, niin se välittyy lämpö tonne lämmittäjästä tonne moottorin lohkoon paremmin. Ja varmaan vetää sen sitten töpseli tuonne mönkiä perään. Tuo sopivasti lähteekin taaksepäin tuosta, kun aina pien peräellä tuolla katoksessa, niin se on sitten vähän helpompi ja lyhyempi matka pistorasialle. Mutta sellainen, että jos ulkona säilyttää mönkiä, niin tosi ikävä vetää pakkasessa käyntiin niin kuin kylmä kone. Ja tuo noin, niin tuli nyt ihan semmoinen ajatus, että melkein ihan ehdoton hankinta, että pakko laittaa tähän näin, kun ei kuitenkaan tule täällä tallista tulee piettyä autoa, kun on sen verran mukavuuden halunnut, että on kiva lähteä töihin aamulla, kun on lämmin. Mites tuolla on aika paljon vettä, muovimujuakin tuolla. Joo, pitää tyhjentää. Mut joo, ruvetaanhan laittaa paikalle ja katsotaan, miten se sinne istuu. Jotenkin näinhän tää pitäisi tähän tulla. Joo, tää jää vähän tollain vinoon, niin se vino jää tuo rauta, niin se tavallaan painattaa sitä sellain sopivasti sit tonne lohkoon vasten. Aika tämmönen jännä tää kiinnitysmekanismi, mutta eiköhän tuo toimi. No niin, se olisi siinä paikallaan. Minulla on jäänyt, jos on ollut jossain autossa tämmönen defa-piuha, niin jos tän laittelis tänne, mietin tohon noin sitten. Esimerkiksi jos sen kiinnittäis, tuo tarvii jotain pikkusen väliä, että mahtuu tuo luukku aukeamaan, joku pien täytepala. Se tulee tuohon lähelle pakoputkea, mutta täällä takana ei oikeastaan. Toi on tosi alttiina niinku kuralle, jos jonnekin tänne laittaa. Ja sit tässä on tää luukku, että takana ei oo niinku juurikaan sit mihin kiinnittää hirveästi vaihtoehtoja. Laitetaan tuolta, hetkinen, mistäs mietän laitan. Niin joo, tuo menee noin ahtaaksi. Joo, laitellaan tuolta bensatankin yli se. Sieltähän se tulee. Sitten liitellään se tuohon noin. Pääsee testaamaan, että lämpiääkö. Ja sitten pitää jostain ottaa vielä nuo maajoholle, niin katsotaan semmoinen maadotuspiste täältä, mihin se. No niin, testataan sitten. Tuossa noit piuha ja pistoke löytyy nyt täältä. Katsotaan, toimiiko tää johto ja onko se ihan ehjä tuo
vastus. Kyllä se lämpiää aika hitaasti, mutta lämpiää kuitenkin. Me nyt laitoin tonne tuolla näkyy tuo maajohto. Tuo runko on ihan täynnä kaikkia noita, kaiken maailman mutteria, minkä alle voi laittaa, kun se on kiinnitetty yhtä sun toista. Niin otin vaan lähimmä tosta noin tuo käsijarru. Joku tommonen haarottimen pidike mutteri alle tuo. Jaha, täällä 46 astetta. Kyllä se siitä pikkuhiljaa kohta 50, niin semmonen. Tällainen projekti tällä kertaa. Jos tykkäsit asennuksesta, niin ei mitään, paina yläpeukkuun ja pistä kanavatilaukseen. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ja ennen kuin kommentoit, että pitää olla letkulämmitin, niin kyllä minulla tässä olisi ollut letkulämmitin tuohon kanssa. Mutta tämä on sen verran pien moottori kuitenkin, että tuo säteilylämmittimen teho 300 wattia, niin kyllä se tuo pitää riittää ihan vallan mainiosti. Enkä hän ruveta noiden vesien kanssa leikkimään. Mutta morjes!